Tällainen laatikko löytyy. Rupeen purkamaan sitä. Aikaisemmin hieman katsonut, mitä siellä sisällänsä pitää. Tässä on elokuvakerron kirkuvan historia. Laitan näitä nyt ihan semmoisenaan. Puran näitä vähäsen aluksi tässä ja katselen, että se on siis kirkkonomella toiminut. Tässä on vanhoja lehtiä ja siellä on varmaan jotain kunnallispolitiikkaa, mutta enempi tässä on ja vanhoja kirkkonomin sanomia. Mutta sitten siellä pohjalla ainakin on noita kirkuvan Vestra Nylandkin näkyy olevan. Tässä katsoin näitä. Täällä pohjalla on sitten varmaan näitä kirkuvan. Tässä on tämmöinen vetoomus Elo 5. festivaali mainoshan se oli. Mutta oli täällä joku vetoomuskin. Mutta katsellaan nyt tässä. Tuossa on joku tuommoinen toinen kilpaileva paikallislehti. Täällä on nyt kurkihirttä, peiliä, kuntalaista. Se on SKDL:n lehti, Vestla Nylandia. Tuossa on joku, no nyt tulee kuvassa mukana. Tässä on jotain kirkkonomen näitä vanhoja ohjelmia.